Rekki päälle, kuuluuko, kuuluuko? Mä kutsuu. Hello. Ole. Morista vaan. Hetkinen. Eikö tää toimi näin paremmin? Varmaan toimi. Teknologia. Ajattelin tähän videon meidän kolmannesta silmästä. Käpyrauhasesta. Oletteko kuulleet ennen käpyrauhasesta? Luultavasti olette. Tämä mystinen kolmas silmä ja sen rooli meidän elämässä on länsimaisessa lääketiedessä hyvin. Sitä ei ole otettu huomioon juuri millään tavalla. Käpyrauhanen, sehän hallitsee meidän elämän monia funktioita. Kehon lämpötilaa, unia, immuniteettia, hyvinvointia, unen laatua, määrää ja aikaa. Se siis periaatteessa, mikä sen täystehtävä on, niin se muuttaa serotoniinia melatoniiniksi ja se melatoniini sitten hallitsee ja reguloi meidän unta. Ja. Tässähän tuleekin semmoinen ongelma, että mikä on käpyrauhasen pahin vihollinen? Fluori. Varsinkin viime aikoina, viime vuosien aikana, niin fluoritutkimukset on mennyt huomattavasti enemmän ylöspäin. Ja samaan aikaan esim. Vielä Suomessakin esim. 90-luvulle asti, niin Kuopiossa lisättiin pohjaveteen fluoria 3-kertaisen määrän siihen luonnolliseen fluoriin verrattuna. Ja edelleen on semmoisia alueita Suomessakin, jossa fluorin normaali pitoisuus on vaan huomattavasti korkeampi vedessä johtuen siitä kivestä, minkälainen pohja siellä on pohjavel ja minkälainen kivityyppi. Luontaisesti fluoria esiintyy vedessä noin 0,4 milligrammaa per litra. Eli se on niinku semmoinen luontainen, joka auttaa meidän hampaita ja se kalkkeuttaa meidän hampaita ja sitten luo semmoisen kalkkikerroksen meidän hampaille ja pinnottaa niitä niin sanotusti. Fluorin ylikäyttöä, niin sitä on just perusteltu sillä, että no, se auttaa hampaiden kuntoon. Mutta mitä muuta fluori tekee? Se ei kalkkeuta pelkästään hampaita, vaan se kalkki myös imeytyy luustoon ja samalla se kalkki myös imeytyy meidän käpyrauhaseen. Se ei tässä imeydy siihen käpyrauhaseen, vaan se luo tälle käpyrauhaselle semmoisen kalkkikuvun, kalkkiharniskan, joka periaatteessa estää sen toimintaa aika rajulla kädellä. Samalla kun meidän ymmärrys käpyrauhasen toiminnasta on niin lasten kengissä vielä tällä hetkellä, tai länsimainen ymmärrys. So the pineal gland is actually it's located in the middle down here and it correlates to what we call the third eye. You can't see the third eye, but it's what we call the sixth sense. That means that it's seeing beyond what the five senses see. This is a secret that they've known in ancient Egypt. They know it in the Vatican. Everywhere you go in the Vatican, you see this pine. Right, and no one knew what it. Intiassa ja muissa hyvin paljon pitempiaikaisissa uskonnoissa ja kansakuntien historiassa, niin funktiot ja merkitys on ymmärretty tuhansia vuosia sitten. Ancient esoteric traditions and mystical schools knew of the potential of the pineal. The ancient Greeks believed it to be our connection to the realms of thought. Buddhists know it as a symbol of spiritual awakening. In Hinduism, the pineal connects with the third eye chakra, the seat of intuition and clairvoyance. Jesus proclaimed that the eye is the lamp of the body. So then if your eye is clear, your whole body will be full of light. Eli tällä videolla tullaan käymään läpi, että mitä käpyrauhanen tekee, mikä johtaa sen kalkkeutumiseen, miten sen kalkin voi puhdistaa ja miten me pystytään elämään paljon onnellisempaa, unelmoivampaa. Miten me saadaan takaisin meidän unet, ne samat unet myy ja se unien selkeys, mitä meillä on. Ehkä pienenä ollaan itse kukin, muistetaan varmaan, miten visuaalisia ja todentuntuisia unet oli varsinkin pienenä. Mutta sitten on pikkuhiljaa aikuisikään kohden, niin unien syvyys ja visuaaliset puolet, niin ne vähän laskee. Eli mä luen muutamia, mitä esim. Käpyrauhanen hallitsee elämän funktiota, lisääntymistä, kasvua, ruumiin lämpötilaa, verenpainetta, aistien ja motoriikan toimintaa, unea, mielialaa, immuniteettia, ruokahalua ja pitkäikäisyyttä.
Kaikki kuulostaa suhteellisen tärkeiltä asioilta meille, vai mitä? Aivan. Suuri olettamus on sen puoleen, että mistä johtuu unien visuaalinen puoli, on justiin tästä käpyrauhasen rauhoittumisesta yön aikana. Siinä vaiheessa, kun keho rauhoittuu, käpyrauhanen alkaa tuottaa hieman normaalista poikkeavia määriä DMT:tä, joka luo sen visuaalisen puolen siihen uneen. Tässä ensin tutkijat mittas DMT:n vaikutusta aivojen värähtelytaajuuteen. Ja kun meillä tavallinen värähtelytaajuus on siinä 2 hertsin kohdilla, niin DMT nostaa akuuttisesti tasoon 35 hertsiin. Eli aivojen aktiivisuus on ihan eri luokissa, mitä tavallisella tasolla olisi. Yhdessä tutkimuksessa mitattiin DMT-tasoja rottien sydänkohtauksen aikana ja huomattiin siinä selkeitä eroja. Samaan aikaan ei meillä ole vielä tarpeeksi tutkimusta tästäkään aiheesta. Mikä on unien rooli? Mikä on unien merkitys? Me hirveän paljon vähäksytään sitä unen merkitystä ja ei oikein nähdä sille mitään funktiota niin sanotusti. Mutta samalla, jos me mietitään yhtään laajemmin tätä käsitettä, unet, unelmat, visualisointi, niin me ymmärretään, että unien rooli itsessään elämälle on vahvistaa, valmistaa sua seuraavan päivän haasteisiin, poistaa pelkotiloja ja nähdä tietyllä tavalla paineajasta valmiiksi. Ja ne on niitä pahimpia pelkoja, mitä sulla voi olla, ja se paineajan kautta se pelko poistuu. Sä oot kerran nähnyt sen unen aikana, se ei ole enää niin pelottava juttu. Ei se välttämättä poistu kokonaan, mutta se kuitenkin luo paljon levollisempaa mieltä ja elämää. Ja yleensä just painajastakin, niin nehän johtuu aina jostain asiasta elämässä, mikä sillä hetkellä pelottaa ja vieroksuttaa ja ahdistaa. Jos meidän käpyrauhanen on kalkkeutunut ja me ei nähdä unia, me ei nähdä visuaalisia unia, niin mitä muuta me ei sitten nähdä? Me ei pystytä unelmoida, kun me ei pystytä visualisoida. Me ei pystytä päästä eteenpäin elämässä kohti unelmia. Me ollaan kiinni tietyssä kaavassa, josta me ei nähdä. Meillä ei ole kykyä nähdä pois pääsyä. Ja mitä justiin käpyrauhasen puhdistaminen tekee, unet alkaa muuttua visuaalisemmiksi, ihminen alkaa unelmoida enemmän ja sitä kautta, mitä meille tapahtuu, no varmaan monia hienoja juttuja voi tapahtua sen ansiosta. Olen muutaman kerran aikaisemmin tehnyt elämässäni saman detoxin, mutta tällä hetkellä taas tekemässä käpyrauhasen detoxia, niin mä mietin, että hetkinen, entä jos mä pystyn kertoa sen, mitä mä oon ymmärtänyt tästä, mitä mä oon kokenut tästä, ja samalla ehkä luoda teille ne tuotteet, näyttää ne tuotteet ja pistää niihin affilinkit. Saan muutama euro, jos joku tekee tilauksen, jes, tehkää ihmeessä. Mutta kuunnelkaa loppuaikaa kuitenkin. Tää ei tarkoitus ole mikään kaupallinen video olla missään nimessä, vaan meidän hyvinvoinnin puolesta eikä meikäläisen tulojen. Mulla on itellä suhteellisen laaja kokemuskirjo psykedeleistä ja enimmäkseen justiin ensiksi sienistä, LSD:stä ja nyt viime vuosina se on erityisesti ollut DMT sitten, joka on kiehtonut ja mä kerronkin siitä nyt vähän enemmän, niin tää aukeaa tää juttu vähän enemmän. Eka kertaa justiin poltin DMT:tä, kun olin Aussassa Sydneyssä ja ostin jonkun pienen pussukan ja olin monta vuotta tutkinut ja kiinnostunut kyseisestä aineesta. Hirveän mystiseltä kuulosti, mutta aina niin kuumottavalta, että ei siihen mennessä ei ikinä uskaltanut. Mutta sitten oli vaan semmoinen hetki elämässä, joka tuli, että hetkinen. Tässä on tullut vähän tästä kaikkea muuta, paitsi DMT. Eikä se pidä se viimeinen psykedelien kuningas kuitenkin testata. Ja niinhän siinä sitten kävi. Ostin pussukan, menin huoneeseen ja poltin savut. Wow. Elämäni upein trippi. 15 minuuttia pelkkää seilailua yhden biisin tahtiin. Mutta samalla se oli pelkkä biisi. Se kuitenkin biisin tahtiin trippaaminen, se on aina se jo
se ei kasvata niin paljon henkisesti. Niin sen jälkeen se alkoikin, sen jälkeen mulla tulikin semmonen justiin vähän semmonen kaipuu, se, aina kun DM tätä polttaa, niin se jätti semmosen isomman kysymysmerkin, mitä ennen sitä oli. Se on niinku tietyllä tapaa tuntuu, että joku kutsuu sua jatkuvasti johonkin suuntaan. Silleen niinku, että täällä on joku, täällä on tieto, täällä on valo, täällä on kaikki täällä. Mut sä oot täällä vielä. Ja polttamalla lisää sä tulet pääsemään tänne. Ja kuka se on, mikä sua kutsuu, niin sitä kututaan Lady Changaksi. Se on meidän äitimme, Jumala, luoja, ihan mitä vaan. Se on se tietoisuuden, universaali tietoisuus niin sanottu. Ja pikkuhiljaa jokainen trippi aina näytti enemmän ja enemmän ja sai mut ymmärtää niin kuin enemmän ihan perusjutuista, mistä meidän todellisuus rakentuu, mitä on elämä, minkä takia mun keho liikkuu näin ja niin edelleen. Mistä esim. Se, että miten jokainen pikseli meidän näkökentässä, mistä se pikseli koostuu. Ja niin kuin kaikkea semmoisia, mitä ei peruselämässä tule ajateltua ollenkaan, kun ei niitä tommosia tarvitse ajatella. Mutta siis samalla yhtäkkiä, kun se näyttää sulle maailmasta semmoisen äärettömän matemaattisen ja kaavaan perustuvan kuvan. Mutta samalla semmoisen, että se pystyt esiin niin kuin yhdellä kertaa, niin olin omassa huoneessa. Istuin penkillä ja rupesin miettimään, että hetkinen, että pystynkö mä mielellä muuttaa tämän ympäristön täysin erilaiseksi ja pystynkö mä esiin niin kuin leijuttamaan jotain esiin, että mun näkökentässä näin selvinpäin. Mä rupesin miettimään jotain viidakkoa ja yhtäkkiä mun tyhjä huone alkaa muuttua vihreämmäksi ja vihreämmäksi. Mä alan tuntea viidakon elämää, lintujen lauluja ja kaikkea tämmöistä. Mä pystyn ihan pelkästään sillä, että mä keskitän mieleni johonkin. Mä pystyn alkaa visualisoimaan sitä ympäristä huonetta. Tämä oli ihan uskomaton fiilis. Mä olin sanonut, että mitä helvettiä, että mä pystyn muuttaa mielen voimalla niin kuin huoneen viidakoksi. Että hetkinen. Sitten 2019 lopulla niin mä koin vihdoin semmosen vahvemman henkisen heräämisen justiin. Semmoisen jotenkin, että tuntuu, että koko elämä ja kaikki mitä on tehnyt, kaikki valinnat, polku, kaikki on johattanut semmoiseen tiettyyn hetkeen ja tahtonut vaan ymmärtää, minkä takia mä elän, minkä takia mulla on elossa. Ja yhtäkkiä kaikki kokemukset elämän aikana, mitkä on johattanut, niin yhtäkkiä kaikki ne kokemukset johdattaa semmoisen kysymyksen tai semmoisen havahtumisen ja ymmärryksen eelle. Jokainen asia sun syntymästä lähtien, se johdattaa sua seuraavaan hetkeen, mutta mikään näistä hetkistä, se ei ole se absoluuttinen totuus, se on vaan sun mielen luoma kuva, mikä voisi sillä hetkellä parhaiten täsmätä sun edellisiin kokemuksiin. Ensin jos sulle pienenä annetaan, sulle saattaa antaa ase käteen, sulle saattaa sanoa, että tappaminen on okei. Jos sulle ei ole mitään muuta tietoa sitä asiasta, niin sä otat sen absoluuttisena totuutena. Ja ainoastaan siinä vaiheessa, moni tietää, että tää on tosi väärin, mutta sitten siinä vaiheessa, kun tämmöstä tapahtuu maailmassa, me ei nähdä sitä, me ei koiteta ymmärtää sitä, me ei nähdä sitä, että se on sotaa meitä vastaan. Meidän pitää nähdä se, että tää on väärä tapa. Meidän pitää ymmärtää se lapsi, joka on opetettu näin. Meidän pitää oppia häneltä, meidän pitää kuunnella häntä ja oppia siitä. Ainoastaan tää on se tapa, miten me pystytään ihmisinä kasvamaan, muuttua tietoisemmaksi kaikesta meistä ja lopulta täyttää tämä meidän unelma. Tällä hetkellä me eletään sellaisessa yhteiskunnassa, mikä on äärettömän kauas mennyt tästä meidän absoluuttisesta totuudesta, meidän elämään, mikä on meidän merkitys. Meidän elämän tarkoitus isommiltään on se, että me opitaan näkemään tämä illuusio, mitä meidän elämä meille tuo. Joka näytti niin kuin ensimmäistä kertaa just niin semmoisia siihen asti niin kliseisiä juttuja. Mä oksettiin aina semmoista niinku, me ollaan kaikki yhtä. Me ollaan kaikki semmoista tosi kliseet. Mutta yhtäkkiä ne kaikki kävi järkeen. Yhtäkkiä mä huomasin, että hetkinen, kaikki ollaan yhtä. Kaikki ollaan yhdessä tässä elämässä. Jokaisella on oma tietoinen kokemus elämästä, mutta se on siinä.
ei ole mitään kehoa tai mieltä, joka on sinua, vaan on pelkästään tietoinen kokemus elämästä, joka meitä yhdistää. Ja samaan aikaan meidän vuorovaikutus luo sen todellisuuden meille. Ja se ymmärrys niin kuin siitä, että yhtäkkiä ei enää ollut yhtään kiinni enää tunteissaan tai teoissaan. Antava kaikki vaan tapahtuu justiin sillä tavalla, miten niitä on tarkoitus tapahtua. Ja se oli niin kuin ihan uskomaton fiilis ja semmoinen hengäys tai niin kuin kivihartioita sille, että mitä helvettiä, että ei tässä tarvitse tehdä yhtään mitään. Kaikki tapahtuu automaattisesti juuri parhaalla tavallaan jokaisena hetkenä. Tämän heräämisen johosta, niin mun elämä muuttuu aika radikaalisti saman tien. Se johti tietyllä tapaa siihen pisteeseen, johti niin kuin monet muut semmoisten havahtumista, miten me kohdellaan eläimiä, miten me kohdellaan meidän planeettaa, korruptio maailmassa, talouskorruptio, kaikki mahdollinen, niin kuin jokainen juttu aukasi seuraavan jutun, että hetkinen, että jos me kohdellaan eläimiä niin kuin niitä ei olisi, niin kuin niillä ei olisi tietoisuutta, niin kuin ne ei kärsisi. Jos me seurataan johtajia ja kaikkea tämmöisiä juttuja, jotka vaan niin kuin ei käy järkeen millään tavalla, mutta niihin on vaan oppinut tottumaan, että ehkä elämä vaan on näin. Mutta sitten samalla niin mun unirytmi ja kaikki muuttui niin kuin naps. Mä en pystynyt enää nukkua enempää kuin 5-6 tuntia. Joka yö ihan sama milloin menin nukkumaan, ihan sama milloin. Niin kun mä aina nukuin 5-6 tuntia. Saman tien kun ekan kerran kuulen herään 5-6 tunnin jälkeen. Niin se on vaan naps, silmät aukee ja uusi päivä, wow. Ja uuteen päivään mentiin ihan täysillä niin kuin silleen. Samalla kaikki unet, mitä mä näin, niin oli pelkästään selkounia. Siis sille, että mä pystyn pelkästään näin selkounia jatkuvasti unien aikana. Mä muistan, eka uni oli semmonen justiin, yhtäkkiä mä teen kaikki, mitä mä oon ikinä halunnut tehdä. Lennän, siirtelen vesiä. Niin kuin unen aikana on niin kuin joku Jeesus konsana. Niin kuin pystyy, mulla on kaikki mahdollinen voima käytössä ja mä käytän sitä kaikkea mahdollisen hyvää, mitä mä tahon. Ja siis ihan semmoisia uskomattomia juttuja niin kuin pystyy niin kuin unien aikana olla hereillä ja tutkia maailmaa, erilaista maailmaa. Se oli jotenkin tosi raskasta, mutta samalla semmoinen niin kuin, että vau, miten tämä on mahdollista, mistä tämä muutos tapahtuu. Mennäänpä sitten suoraan, että miten puhdistusoperaatio tapahtuu. Ihan ykkösenä, jos käytät fluorituotteita, fluorattuja tuotteita, heitä ne helvettiin. Sulla on paljon parempi hampaidenhuoltoa, vähentää sokeria, jättää kokonaan sokeri parhaimmillaan. Ja pestä hampaita ihan yhtä säännöllisesti ja näin. Mulla tuli äärettömänä yllätyksenä, että miten lasten kengissä meillä on tieto fluorista. Samaan aikaan kun itse olen lukenut ja fluorin haitoista joskus 10-vuotiaana, 12-vuotiaana ja aina olen ymmärtänyt, että fluori on liikakäytettävä hermomyrkky, vähentää älykkyyttä, vähentää. Niin kun meillä löytyy tutkimuksia, enimmäkseen puoltavia tutkimuksia fluorin ja älykkyyden korrelaatiosta sillä, että tutkitaan vesijohtoveessa olevaa fluorin määrää, tutkitaan lasten älykkyysosan määrää ja korrelaatio on täysin selkeä, niin kuin, että mitä enemmän fluoria vedessä, sitä tyhmempää kansa on. Ja sitten kun näkee tämmöisiä uutisia, 2019 vuodelta MTV-uutiset, salaliittoteoria fluorin, tämä on ihan hullua, mikä helvetin salaliittoteoria. Siis tässä on niin kuin, meillä on ollut vuosikymmeniä tietoa ja ymmärrystä, vuosisataa varmaan ymmärrystä jo siitä, mitä fluori tekee ihmiselle. Ja sitten meillä on tämmöset, että se on edelleen 2021 salaliitto, että fluori tekee tyhmäksi. Mitä helvettiä? Anyway, jätä fluoritut tuotteet, tutki minkälainen vesijohto vesi sulla löytyy.
Sitten lähdetään tuotteista. Ihan ekana meikä ehdoton lemppari Chaga, koivun kääpä. Ihan uskomaton tuote, siis tätä on nyt muutaman kuukauden syöneenä, niin voi sanoa, että on kahvi on vaihtunut. Kahvi vaihtunut kokonaisuudessaan decaffeinated, mikä se on? Kofeiinittomaan kahvi ja sitten aina muutama lusikallinen chaga, niin herra jumala kun lähtee aamukäyntiin ihan eri tavalla kuin kahvivoimalla. Äärettömän kovaa kehon immuniteetille ja mitähän kaikkea tässä on. Siis tää on ihan uskomaton terveystuote. Siis silleen, esim. Niin kuin jos mietitään koivun kääpä, miten paljon antioksidantteja siinä on. Niin kun meillä on esim. Tyyliin, jos pistät koivun kääpää ja koronaviruksen samaan pipettiin tai johonkin astiaan, niin se vittu se virus kuolee. Tämä on sen verran tiukkaa tavaraa, että jos yhtään tulee sinnekin päin mitään kuumotuksia, niin ei muuta kuin chakaa kannattaa kyllä ihmisen ottaa. Pystyy myös, jos ei tahdo tilata, niin Suomessa kasvaa koivun kääpää joka paikassa. Ei muuta kuin lapio käteen, kuin talta käteen ja hakee sieltä koivun käävän kuoriseen. Uloimman kerroksen kuori pois ja heität 50 asteeseen uuniin 8 tunneksi. Se kuivuu siinä ja pieniksi palasiksi laittaa ja sitten kuivattaa selkeä grinderi ja siinä on valmiiksi samaa settiä mitä työtä löytyy. Uskomaton juttu. Kannattaa tutkia. Tutkikaa ihmeessä lisää Chagasta ennen kuin pelkästään meikäläistä uskotte. Ihan sairas suomalainen. Suomi kartalle chagan voimalla ja muuta. Kakkosena tulee iodine. Tää on niinku itessään. Mulla on kahdellaista itellä. On pillerissä kelppinä ja sitten on liquidinä. Tää 3 tippaa päivässä on. Tää on periaatteessa justiin. Tämä on se pääaine mitä kannattaa käyttää. Käpyrahosen ja muidenkin iodine siis niin se saa metallit ja muut tämmöset. Esiin justiin fluorin kalkin niin liikkeelle kehossa ja imeytyy siis raskasmetalleihin ja muihin, niin se poistaa raskasmetalleja ja poistaa kalkkia suoraan aivoista. Tosi hyvä tuote, justiin ykköstuote ja ei paljon paskaakaan maksa, tuota kannattaa ihmisen laittaa. Sitten, jos intialainen ruoka kiinnostaa tai muu, niin tumee rikki. Tää on myös tällä on kaikki kurkumaan pohjaiset tuotteet, niin niitä kannattaa ihan maustena. Itse laitan just maustena aika paljon. Semi vahva maku, mutta intialaisen ruoan ystävänä, niin avot. Se on näytetty fluorin niin kuin neurotoksisia ominaisuuksia kumoavan. Jotain tällaista. Älkää multa kysykö. Häh? Mä vaan teen mitä mulle sanot. Ja sitten. Vanha kunnon omenaviinietiikka. Ei muuta kuin omenaviinietiikka vaan kunnolla. Tämä pistää kunnolla aineet liikkeelle kehossa. Kuule. Tällä on niin monia hyötyjä ja muutenkin tämmöisen juomisen. Äärettömän ärtsekkä maku, mutta salaatin sekaan jos tulee salaattia tai ei mihin muuhunkaan. Jos ei muuten niin shottina WC:ssä, muuten menee on liian ärtsekkä, mutta tällä lähtee kyllä myös kolmas silmä puhtaaksi. Ai ette. Nostanpa esille vielä muutaman bonaarin. Ne, jotka alkoholia nauttii paljonkin tai vähänkin, niin ei muuta kuin tämmönen tilauksen Silly Mary Milk Twistille. Tää on maksaa hyvinvoinnille, auttaa maksaa poistamaan paskaa ja kuonaa. Steroidiäijät ottaa tätä kuurien lopulta, jotta maksa pysyy terveenä ja jaksaa palautua ja niin edelleen. Toinen on Astragalus juuri. Kiinalainen tuhansia, kymmeniä tuhansia vuosia käytetty rohto immuniteetin tueksi. Ja tällä on siis, jos tahot elää loputtomasti, niin tällä on myös elämän pituutta kasvattavia ominaisuuksia. Kaikki maailman vanhimmat ihmiset on myös jotkut kiinalaiset hullut niin, ja tämmöiset, niin ne on aina vetänyt tätä vaan päivittäin ja voin sanoa, että tässäkin on niinku, en mä nyt tiedä,
mitään muuta. Mulla on vaan tosi hyvä olo päivittäin. Ja tää kuuluu ihan joka aamu. Se yleensä laitan nuo kapselit suoraan Chakan kanssa aamu kofeiinittomalla kahvia. Vähän tuolla. Jos tarvitsee boostia elämään, keskittymiskykyä jos tarvitsee parantaa, niin sitten on vielä tämmönen pikku bonaari, kannattaa olla tämmöistä tilaukseen. Helpottaa huomattavasti, on kyllä huomannut, että jos aina kun tommosen ottaa, jos on vähänkin harhailee ajatukset sun muuta, niin selkeä ero on huomannut silleen, miten pystyy keskittyä asioihin ja miten saa aikaa ja tälle. Itselle kuuluu kaikki nää tuota ja muutama muukin menee tuota joka päivä ja joka aamu nyt viime aikoina ja ylipäätänsä sen takia, kun olo on niin äärettömän hyvä vaan tulee näistä niin kuin siis silleen, että on vaan äärettömän elinvoimainen ja terve olo, joten ei muuta kuin en tiedä. Pistäkää tilauksia mitä haluatte ja aiherppiä on sieltä, mikä on elämäni aikana hyvin usein tilannut. DHL:llä tulee alle 5 päivä. Jaa, katkes justiin pätkä tuossa lopussa. iHerbistä on ainakin tilannut paljon, varmaan joku 20 tilasta vähintään tehnyt ja aina tulee tosi nopeasti. Niillä DHL:n kautta Femma maksaa postikulut ja tulee jossain 3 päivässä tyyliin ja sinne Maltallekin tuli ja Suomeen sama homma. Eipä siinä muuta, palataan taas asiaan seuraavan videon parissa, joka tulee sitten kertoa jostain taas muusta tällaisesta jutusta. Ei muuta kuin se on. Adios!